olet nyt ollut vissiin muilla mailla tässä viime aikoina. Oletko toiminut laulunopettajana esim? Sitäkin oikeastaan. Ja sitten me ollaan ollut vähän klassisia konsertteja ja sitten vähän promoakin ollut tekemässä tuolla Euroopassa. Ja nyt tänne muutamaksi päiväksi. Tekee haastatteluja. Niin, ja treenaamaan bändin kanssa. Ei ole siis aika tullut pitkäksi. No ei juurikaan. Kerkisin meidän pyykit käydä kotona pesemässä yhden pelaajan, jos piti jo lähteä takaisin. Joo, no miten ne keikat meni siellä, nämä klassiset ja sitten laulun opetus, oppivatko he mitään ja niin poispäin? No se oli ihan älyttömän mielenkiintoista jotenkin, että semmoinen intensiivinen kurssi, minkä mä tein siellä Buenos Airesissa, jotenkin se oli kyllä todella mielenkiintoista. 13 oppilasta mulla siellä oli, että joku osa jopa vähän vanhempia, minun vanhempia ja sitten osa tietysti nuorempiakin ja osa aloittelijoita ja osa sitten jo kehittyneitä, että erittäin. Mitä mitään toivoa? On niille toivoa. Suurella osalla tosiaan. Tosi lahjakkaita nuoria. Oikein kiva. Joo, no puhutaanpa sitten Nightwishista yllättäen. Nemo-single on saanut aika hyvän vastaanoton muun muassa ihmisten keskuudessa ja myyntilistoillakin. Eli Saksassa meni 12 ja tämmöistä muuta mukavaa. Niin miltä nyt tuntuu? Kysytään vaikka näin. Aika yllättävää. No. Eikö ollut? Ei, ihan hyvältä. Mä oon niin yllättävä. Ei, hyvältä tuntuu, oikein hyvältä tuntuu. Totta kai se luo taas enemmän paineita ja tuo siihen paineita, kun levy tulee kohta pihalle, että miten sitten taas levyyn suhtaudutaan, koska Nemo on vähän toisenlainen. Erittäin, niin, että paljon enemmän materiaalia kuin näissä muutamassa biisissä sillä singulla. Että onhan se ihana asia, että jotenkin niin semmoiset maat, mitä niin kuin Nightwish ei ole ollut kuin vasta pari vuotta, oikeastaan sillä enemmän saanut julkisuutta on Norja ja Ruotsi. Et siellä on sinkkulistalla ihan korkeammassa päässä, että se on kyllä ihan mahtava asia. Mm. No, mitä pidät kyseisestä kappaleesta tehdystä videosta? Se on aika eka kertaa sen näin tässä muutama viikko sitten vasta ja no muutama viikko. Niin silloin se vissiin tulikin. Niin vissiin tulikin joo ja anteeksi, on tämä aika menee vähän nopsaan tässä, mutta se oli aika sekaava. Ensimmäistä kertaa se oli semmoinen, mikä tää on tää homma ja sen piti heti nähdä toista kertaa. Sitten se rupeaa aukeamaan, että se on semmoinen video, mikä ei ole ensimmäistä kertaa semmoinen, se menee läpi ja jättää vähän semmoisen karskin, kalsean meiningin, koska se on niin synkkä. Mm. Se on ainakin Tuomaksen mieleen luultavasti. Niin, no kyllä. Kyllähän se on hieno video, se on loistava video ja miten se on niin kuin tuotannollisesti, niin sehän, kyllähän se näkee, että se on hienosti tehty hyvin. Okei, Once-levy sitten ilmestyy tuossa kesäkuun alussa. Sanoppa, millaista sitä oli tehdä sinun näkökulmastasi? Mulle se oli oikeastaan erittäin easy way of going. Et se oli hyvä sessio. Se oli helppo sessio ja mä tunsin oloni ensimmäistä kertaa hyväksi niin kuin laulajana Nightwishissa. Että se jotenkin se oma äänen kehittyminen, niin mä oon ottanut semmoisen hurjan askeleen eteenpäin kehityksessä ja teknillisessä kehityksessä. Ja musiikillisesti kanssa katsottuna, että se oli se Saksan pari vuotta teki hyvää mulle laulajana. Ilman sitä mä en varmaan tänä päivänäkään osaisi vielä laulaa Nightwishissa, että se auttoi kyllä ihan älyttömästi. Ja nyt tää levy niin tuntuu, että se oli hyvä. Se on semmonen, mitä mä oikeasti pystyn jo kuuntelemaan. Ensimmäinen Nightwish-levy, mitä hän pystyy kuuntelemaan, paljastuksia. Joo, ei vaan, ei tunnu pahalta, että miksi minä nyt tolleen tein, että miksi mulla ei ääni noin toimi. Että se on ollut aina vähän semmoinen, että en ole löytänyt sitä tietä, että miten mun pitäisi käyttää ääntä. Niin no siis kansantajuisesti sanottuna, sä laulat uudella levyllä silleen niin kuin tavallisemmin, siis niin kuin popmaisemmin ja näin poispäin. Ja se ei ole ollut helppoa, Mä yritin sitä jo Century Childilla, mutta se ei todellakaan onnistunut. Ja mä en tosiaankaan tykkää sitä, mitä mä tein sillä levyllä. Että, ja no flunssassa laulaminen ei nyt ylipäätänsäkään hirveän terveeltä lopputuloksessa kuulosta. Mutta se, että tää oli niin kuin helppo, se jotenkin tuntui, että katsois, että se ääni tuleekin sieltä jo sillä tavalla, mitä mä sen toivon tulevan.
Se on aika jännä, että miten se aika menee. Totta kai sitä oppii jatkuvasti ja oppii uusia asioita ja se on mahtavaa, kun näin on. Keikatkin on tuossa pikkuhiljaa käynnistymässä. Oletteko te jo ehtineet soitella kappaleita yhdessä, muun muassa näitä uusia kappaleita? Minä menen itse asiassa vasta sunnuntaina nyt tämän rumban jälkeen täällä Helsingissä niin Kiteelle eka päivää. Et meillä on vain viikko siinä rankkaa treeneosta. Pojathan on ollut siellä jo pitempään, mutta mä hyppään aina tässä rallissa viimeisenä mukaan. Niin, no, mutta sähän nyt hoidat sitten hommaan tosta, että kunhan nyt pojat siellä jotain taustalla soittelee, niin... Kyllä nyt tällä kertaa on aika ikikarpalota otsalla, kun mä miettii, että pitäisi muistaa biisejä, joita soitettiin Nightwishin ihan uran alussa 5 vuotta sitten, 6 vuotta sitten. Siis te olette nostamassa settiä jotain vanhoja, mitä ei ole kuultu pitkään aikaan. Pitääkö mun päätellä näin? Joo, kyllä, kyllä. Sellaisia biisejä, niin tiedätkö, lyrikat on täysin unohtuneita ja sit vähän fiiliskin on kadonnut ja sitten se tyyli, millä mä laulun tällä päivänä on ihan erilainen. Että kaikki nämä vaikuttaa, niin minun vähän jännittää, tiedätkö, mennä sinne Kiteelle ja lähteä niiden kanssa soittamaan. Mutta mitä mä oon kuullut uutisia, että niillä menee hirveän hyvin siellä ja ne tykkää, ne dikkaa tosiaan soittaa. Ja nyt on semmoinen hinku päästä keikoille pitkästä aikaa. On ollut pitkä sessio studiossa, niin aina se tulee semmoinen fiilis, että voi kun pääsis sen. No onko tuossa kuinka paljon jotain spesiaalijännitystä, kun te aloitatte Kiteeltä nimenomaan? No se on ihan katastrofaalinen, varmaan se päivä tulee olemaan ja ylipäätänsä koko viikonloppu Kiteen kaupungille. Ja mitä paineita se meille luo, niin onhan siinä tietysti, se on semmoinen eräänlainen spektaakkeli, mitä me halutaan tehdä se vimpan päälle se konsertti. Ja kun se on ensimmäinen, niin totta kai siellä jotain tapahtuu ja se on jotain... Noista keikoista vielä, eli käsittääkseni teillä on tuollainen 170 keikkaa tuossa eessä tai jotain, että miltä tämä nyt tuntuu? Se oli mulle järkytys nyt tuo lukeva, minkä kerran. Evo sanoi mulle tämmöisen. En tiedä, pitääkö paikkaansa. Kyllä varmasti pitää paikkaansa, kyllä se aikamoinen lista on ollut, kun katsellut sitä aikataulua. Et jotenkin tuntuu kyllä, että en tiedä miten jaksan niin fyysisesti tämän ruljanssi. Kyllä mulle yksi lääkäri sanoikin ihan suoraan, että et sä jaksakaan. Tässä kunnossa se, et jaksakaan. Että kyllä mun täytyy päästä niin hyvään kuntoon ennen niitä pahimpia konserttikiertoita syksyllä. Ne alkaa vasta kesällä, nyt on vähän tässä taukoakin, että juhannus on vapaa ja on siellä elokuussakin pari viikkoa. Ja viikonloppuisinhan me yleensä mennäänkin sitten, kun mennään. Että viikot on vähän semmoista akkuellaa tausta, mutta se syksy tulee olemaan tosi rankka. Se minua ihan oikeasti jännittää. Mutta jospa minä siinä vaiheessa olisin jo fit,